No niin, tervetuloa jälleen kerran kuukauden Carpenterin, tai no ainakin melkein kuukauden Carpenterin. Tossa taas jäi heinäkuussa vähän väliin, että heräsin vaan vähän liian myöhään tähän, että ai niin joo, mullahan on vielä muutama kuukauden Carpenter-filmi kuvattavana sitten, ja kai se melkein voidaan pistää sitten kuukauden Carpenteriin, koska minulla on tänään tässä tämmönen John Carpenterin elokuva vuodelta 1999 nimeltä Vampyyrit kautta Vampires. Jep. Tämä perustuu novelliin, jonka on kirjoittanut semmoinen kuin John Steakley, ja se novelli on Vampires, ja se loppu S on sellainen kuin dollari. Vähän niin kuin muistatte James Cameronin tämän Alien-spitsin, niin kuin mitä ainakin tarina kertoo, että se oli mennyt tuottajille puhua, että okei, Alien ja lisätään siihen dollari perään tai S perään ja sitten tehdäänkin siitä semmoinen 2 viivaa, että se tulee dollari, niin sitten saadaan sikana rahaa. En tiedä, liittyykö tämä yhtään mitenkään tähän, koska tässä ei ole mitään aliensia eikä mitään, vaan kuten nimestä varmaan nokkelimmat voivat ajatella, että tässähän on sitten vampyyreitä. Eli James Wood, itse James Wood näyttelee tässä sitten tämmöistä vampyyrimetsästäjää nimeltä, mikä se oli, Jack Crow. Jack Crow johtaa tämmöistä eliittitiimiä, joka on sitten Vatikaanin palkkaama, ja ne menee sitten ympäri Amerikkaa. Se on niinku se Amerikan yksikkö, ja menee siellä ympäri ämpäri ja metsästelee vampyyriporukoita siitä sitten, ja ilmeisesti tässä ollaan nyt sitten päädytty New Mexicoon, ja ensimmäisessä kohtauksessa meille esitetään tää ryhmä ja sen toiminta, että ne löytää semmoisen vampyyrin pesän ja sitten ne menee sinne sisään ja rohkeasti menevät sinne, etsivät vampyyrit ja sitten käyttävät tämmöistä vinssiä, mikä vetää sen sieltä majasta sitten aurinko ulkoilmaan, jolloin sitten nämä vampyyrit syttyvät palavaa ja kuolevat. Ilmeisesti tässä elokuvassa ainoa tapa, miten vampyyrin voi tuhota, on lyömällä seiväs rinnasta sisään ja sitten polttamalla ne auringon paisteessa sitten. Jep. Tässä näyttelee myös Alec Baldwin, joka on sitten tämä James Woodsin kaveri. Pienessä roolissa nähdään Maximilian Schell, nähdään tänä kirkon kardinaalina, ja sitten myös Sheryl Lee näyttelee tämmöistä sitten Horatsua, jota vampyyri puree, ja sitten tämä James Wood myöhemmin sitten kaverinsa kanssa sitten, sanoinko mä muuten äsken Alec Baldwin, tarkoitin Adam Baldwin, eikö se ollut Adam Baldwin? Eikö Daniel Baldwin, niitä on niin sekana Baldwineen, mä en ikinä muista kuka Baldwin on mitäkin, mutta jo. Käyttää Sheryl Leetä siihen, että kun se on purruttu, tää vampyyri sitten käyttää niin, että ne näkee niinku telepaattisesti sitten, että mitä se vampyyri näkee. Ja tätä vampyyri Kingiä näyttelee, eli Valekkia näyttelee sitten tämmönen äijä kuin Thomas Ian Griffith, joka ehkä paremmin muistetaan sitten tämmöisistä keskibudjetin tämmöisistä suoraan videolle action-filmeistä. Esimerkiksi Excessive Force on yksi Thomas Ian Griffithin filmi. Joo, ja siis on semmonen tämä vähän niinku Van Damme, Jeff Speakman tyylinen karate-ekspertti sit. Mutta tässä se ei valitettavasti pääse esittelemään karate-liikkeitä, vaan tässä hän esittelee tämmöisiä vampyyri-moveseja. Eli tarina tosiaan alkoi sitä pesän tyhjennyksestä siinä, jonka jälkeen sitten tämä meidän vampyyrimetsästäjän porukka menee bailaan ankarasti hotellille, ja sinne sitten saapuu tämä Valek. Hän on jostain saanut tiedon, että missä nämä metsästäjät on, ja tappaa sitten melkein koko porukan, että ainoastaan Woods ja Daniel Baldwin jää siihen. Oliko se Daniel Baldwin? Oli se Daniel Baldwin. James Woods ja Daniel Baldwin jää ainoana eloon siinä sitten, ja sitten lähtee sitten kostoreissulle ja yksinään yrittää sitten selvittää tämä, tai saada tämän Valekin nakeliin ja kaikki nämä sen vampyyrimestarit, mitä se on sitten luonut, koska Valek on poikkeuksellisen voimakas vampyyri, ja käy ilmi niin, että sehän on kaikista vanhinkin vampyyri, ja se tarvii semmoisen Begierin ristin sitten, jotenkin se tekee, kun se saa sitten manauksen tehtyä, niin jotenkin se sitten pystyy sen jälkeen kävelemään valossa, ja tämä on ilmeisesti semmoinen ihmiskunnan kohtalokysymys sitten, tätä ei saa antaa tapahtua tästä missään olosuhteissa. Joo. Tää on aina ollut ihan ok elokuva. Tää ei missään vaiheessa mene mitenkään mestarillisella tasolla. Ja vähän tää tuntuu semmoiselta, että tää ei tunnu kauheasti edes John Carpenter elokuvalta. Vähän koko ajan 90-luvulla John Carpenter vähän menettää sitä uniikkia tatsia, että niistä filmeistä tulee samanlaisia.
Ja sitten tästähän seuraavaksi tuli sitten, Carpenter teki 2000-luvulla sen Ghost of Mars ja sitten ton The Ward, mikä mä oon tässä ohjelmassa jo käynyt läpi. Ja niissä on sama ongelma, ne ei tunnu yhtään John Carpenter elokuvilta, että ne vois olla tehdä niin kuin varmaan kuka tahansa muu. Tykkään tosi paljon James Woodsista, että sehän on oman sukupolvensa siis parhaimpia näyttelijöitä ikinä. Ja tässä jotenkin, mä en tiedä, mä en oikein pysty pistämään niin sormeen, että mikä siinä on. Siis James Woods näyttelee hyvin, mutta jotenkin ehkä se hahmo Jack Crow on jotenkin hirveän totinen torven soittaja siis siinä, että sillä on traumaattinen menneisyys ja näin, niin jotenkin ehkä olisi kaivannut vähän jotain tässä nimenomaan Woodsin suorituksessa, vähän sellaista pilkettä silmäkulmaa, vähän sellaista samanlaista pilkettä, mitä on From Dusk Till Dawnissa. Eli siinäkin George Clooney on vitukova äijä, mutta siis silti se on tehty vähän ehkä aavistuksen kieliposkessa kuitenkin. Ja jotenkin aina tää jättää vähän kylmäksi tää koko filmi ja nimenomaan ehkä James Woodsin roolisuoritus. Siis se vaikuttaa tosi mulkulta ja siis se on ehkä kyynisin niin kuin antisankari, mitä on koskaan ollut. Se hakkaa kavereitaan ja varsinkin tätä yhtä padrea, joka lähtee sitten uusi pappi tähän porukkaan, niin, joka tietää sitten enemmän näistä valekhommista, niin sitä Woodsi painaa turpaan parikin kertaa. Jotenkin käyttäytyy tosi niinku, siis mun mielestä tarpeettoman negatiivisesti sitä. Ei se mua haittaa, vaikka pappia lyödään, mutta niinku siis se, että jotenkin musta tuntuu, että se on vähän out of place, niinku, se vihan määrä niinku, ei ehkä välity katsoa, mutta niinku, ehkä tää on vaan mun tulkinta sitten, että mä en välttämättä ehkä ymmärrä tätä sitten, miten se on haettu. Ja en tiedä, avautuuko se siinä novellissa sitten paremmin. Who knows, en ole todellakaan lukenut sitä. Tää tehtiin $20 miljoonan budjetilla tämä elokuva ja USA-lippuluukulla siis hädin tuskin teki omansa takaisin, eli vähän päälle 20 miltsiä, siis niinku tyyliin 20 200 000. Mutta ilmeisesti, ainakin John Carpenter on sanonut, tästä ei ilmeisesti virallisia lukuja ole missään, mutta niin kuin John Carpenter sanoi, että tämä oli iso hitti sitten ulkomailla, että varsinkin Japanissa, että teki hyvää tulosta niin kuin lippuluukulla siellä. Ja sitten totta kai niin kuin, tämä elokuva sitten oli poikkeuksellisen menestyksekäs myös sitten kotivideolla, missä videomyynti ja vuokra niin toi sitten kotiin sitten 42 miltsiä sitten. Että tämä on varmaan ollut, siis, niin kuin, ja siis olikin John Carpenterin 90-luvun leffoista niin kuin siis ainoa, joka tuotti rahaa ja oli sellainen taloudellinen menestys. Eipä ihmekään sitten, että tästä on tullut 2 jatko-osaa. Bon Jovin tähdittämä Vampires Los Muertos vuonna 2002 ja Vampires The Turning vuodelta 2005. Mä en ole valitettavasti kumpaakaan nähnyt. Mä en tiedä, onko se valitettavuus vai onko se onnen isku, mutta mä en valitettavasti voi kommentoida näitä 2 elokuvaa. Mutta mä olettaisin näin, että ne ei ole edes näin hyviä, mitä tämä Vampire sitten on. Tähän teki K&B-efektiryhmä teki erikoistehosteet ja siinähän on paljon muutama ihan siisti gore-kohtaus, että kun revitään kurkkuja auki ja purraa ja tällä. Ja varsinkin se on se ehkä näyttävin kohtaus, missä Valek vetää sitä yhtään ja mahasta sisään nyrkiä. Vetää se tällä lailla, sivaltaa ylöspäin, jolloin se äijä menee kahtia sitten. Se oli siisti kohtaus. Ja sitten pari hienoa pään irrottamista on tässä kanssa. Mutta ehkäpä mun mielestä parhain efekti tässä on sitten tätä K&B:ltä se, kun nämä vampyyrit syttyy palaa. Että siinä se on kunnon semmonen niinku, oikein niinku semmonen vähän räjähdyksenomainen liekki, mikä tulee näistä. Niinku, se, parisekin kohta katsoin, että mitenköhän ne on tommosen niinku palavan panoksen pystynyt ihmiseen pistää, siis ne on varmaan siis suurelta osalta onkin nukkeja, mitkä siinä palaa, mutta siis kaikki kuvaus ja editointi tässä, leikkaaminen on siis hyvin onnistunut sillä lailla, että se näyttää niin kuin mun mielestä näyttävältä efektiltä se palamisefekti kyllä. Ja Suomessahan sitten näitä K&B:n taiteilemaa efektejä sitten leikattiin videolla sitten vähän reilu parikymmentä sekuntia ja Elonetin mukaan siitä poistettiin kohtaukset seipään isku rintaan kohdassa 10 minuuttia. Se on varmaan siinä ihan alkuteurastuksessa siellä talossa. Sitten miehen repiminen kahtia, mikä mä just selitin tuossa, siis elokuvin näyttävin kohokohta sitten näin niin kuin veritehosteiden puolelta. Ja sitten joku kohtaus kohdassa 29 minuuttia, että pään irti hakkaaminen, että nämä poistettiin sitten. Ja elokuvissa tää ei tainnut kyllä elokuvateattereihin tulla kyllä niin kuin
ja se oli just siihen aikaan vittumaista, kun näki niitä elokuvatarkastamon, ja tuli se Dark Fantasyn jäsenkirja, ja siinä luki Vampires Video K16, 24 sekuntia leikattu, mutta voi vittu, ei tätäkään voitte sitten vuokrata, että olisin halunnut katsoa uuden Carpenterin, mutta nyt täytyy odottaa sitten jotain Filminet-esitystä tai jotain, tai sitten hommata, se taisi niin, että joku taisi ostaa jonkun ruottalaisen version sitten, niin nähtiin se videolta sitten, mutta ei tää silloinkaan kyllä säväyttänyt kauheasti. Tai siis siinä oli sillä, että ihan jees, ihan ok. Ja siis niin kuin sanottu, niin kuin, vähän puuttuu semmonen yleinen niin kuin Carpenter-tunnelma ja ylipäänsä semmonen tunnelma niin kuin kautta linja. Ja niin valitettavasti nämä tapahtumat ei tässä ole niin kuin, ihan oikeasti kauhean mielenkiintoisia. Siis sillä, että okei, ne metsästää vampyyreitä ja sitten pöydät kääntyy ja tää päävampyyri metsästää niitä. Ja lopulta sitten päästään tähän välien selvittelyyn siinä ja niin, se, oikeastaan sen alun jälkeen niin mikään tässä ei, mitä nähdään, ei oikein päräytä millään tasolla. Ja Sheryl Lee suoraan Twin Peaksistä, saakeli hot muija, mutta lähinnä sen tehtävä on tässä näyttää vampyyrin lumoamalta ja sähistä sitten ruutuun. Ja Daniel Baldwin ja siinä ihan hyvää kemiaa tällä ja kenties sitten tää loppuratkaisu, tossa kun mietin ja kattelin tän, en mä tiedä, oon mä tän monta kertaa kattonut, että niin, siinä mielessä tää on varmaan ihan hyvä filmi. En voi samaa todellakaan sanoa kaikista Carpenterin 90-luvunkaan filmeistä. Niin, sitä selitteli, että se mitä lopussa tapahtuu, nyt spoilamatta yhtään mitään, mutta näiden kahden sankarin tiet erkanee, niin periaatteessa oikea elokuva, jos se vaikka lähtisi vasta siitä, niin mä luulen, että tässä voisi olla se mielenkiintoinen asetelma, mikä olisi ehkä kiinnostanut enemmän kuin mitä sitten tää Bezierin ristin metsästys sitten, mikä tässä on se niin pääjuttu. Mutta näin siinä sitten ei kuitenkaan käynyt, se on mitä se on sitten. John Carpenter teki musiikit ja se on vähän tämmöistä lännen elokuva, vähän tästä blues-tyylistä musiikkia, mikä siihen aikaan alkoi olenkin Carpenterin tyylit. Ihan ok, mutta ei sekään ole mikään, tiedätkö, semmonen ihan Carpenteri-klassikko-osastoa tää scorekaan tässä. Tää on vähän niinku tosiaan niinku vampyyri-westerni samaan tyyliin, tuli näistä musiikeista mieleen, samaan tyyliin kuin esimerkiksi From Dusk Till Dawn tai vaikkapa Near Dark. Mutta jos nyt vaikka verrataan näitä kolmea amerikkalaista NS neo-western vampyyritarinaa, niin kyllä kiistatta niinku Vampires on näistä se heikoin, että niinku. Mutta joo, tämmönen Carpenteri tällä kertaa sitten, ja vielä on muutama Carpenteri jäljellä, ja sitten ajattelin tuossa Halloweenin tienoilla käsitellä vähän taas Halloweenakin uudestaan tässä puitteissa, mutta siitä sitten myöhemmin lisää. Ei mitään, kerro sinä, mitä olet sinä mieltä Carpenters Vampires-elokuvista, ja jos tuli kysyttävää ja kommentoitavaa, niin kysyhän siihen sitten, ja paina peukkua, jos tykkäsit kuukauden Carpenterista, ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut kanava. Semmonen tiedotusluotoinen asia sitten, että tänä viikonloppuna, kun tämä julkaistaan tämä video, niin ei sitten ole lauantaina live-lähetystä, että mä teen nauhoitteen siihen sitä varten sitten, että niin kuin voitte katsella sen sitten, ja pistän siihen chatin päälle, eli se on se ensiesitys, niin siellä voi chattailla sitten kaikesta huolta, että tosiaan lähdetään mökille, niin ei pääse sitten liveleen, koska se on siellä hevon helvetissä, ei siellä mikään verkko näe, mutta tietäkää semmonen asia. Nyt minä kiitän sinua, että katselit tämän jakson, ja katseli sitten seuraava joku Carpenteri-filmi, jos olet sen nähnyt, niin ehkä se voit tsekata se uudestaan, jos et ole nähnyt, niin ole hyvä. Hehehe. Yeah, James Woo's bad motherfucker. He's a bad to the bone, man. Bad to the bone.